Attiro on saanut merkittävän sijoituksen suomalaiselta sijoitusyhtiöltä Juuri Partnersilta, joka tulee tukemaan Attiroa kansainvälisessä kasvussa. Tulemme jatkossa panostamaan entistä enemmän omiin tuotteisiimme, talouden automaatioratkaisuihin, A-suitetuotteeseen ja tämän lisäksi kehitämme palveluita entistä asiakaslähtöisemmiksi. Palveluliiketoimintaa tullaan kehittämään osaamisen kautta. Meidän toiminnanohjausosaaminen on jo huippuluokkaa, mutta haluamme siitä entistä parempaa. Tämän lisäksi tulemme kasvattamaan analytiikkatiimimme kokoa huomattavasti lähivuosien aikana. Talouden automaatio mahdollistaa taloushallinnon arjen rutiinien automatisointia. Attiron tuotteet ovat tällä hetkellä markkinajohtajia Suomessa ja tulemme jatkossa panostamaan kansainväliseen kasvuun ja tavoitteenamme on saavuttaa hyvin nopeasti Pohjoismaiden markkinajohtajuus.